Henri Tamminen KK-turnauksen iltaottelussa rankkari voitto Jokipojista. Kerro vähän, että minkälainen matsi tänään oli. No vauhdikas peli oli. Jokipoikia vastailla tänään tällä kaudella niinku pelattu vielä harjoitusotteluita. Pelannut kuulemma hyviä pelejä. Me ollaan pelattu kanssa. Mun mielestä niinku vauhdikas peli kokonaisvaltaisesti oli. Kolme erää mentiin kovaa. Mitä mieltä olit omasta suorituksesta? Aika vauhdikas peli. No vauhdikas peli oli joo. Meidän kenttä sai siihen hyvän drive heti alusta päälle ja ollaan nyt muutama peli pelattu yhdessä ja toiminut ihan jees ja omasta pelistä sen verran, että vauhdikasta oli ja lopussa ehkä vähän sitten kun elää vaan messissä, niin aina sattuu ja tapahtuu välillä. Eilen julkaistiin sun koko kauden kestävä diili KK-paitaan. Fiilikset on varmaan sen tiimolta aika korkealla. On tosi hieno juttu, että tässä on nyt oltu trialti koko kesä ja tää loppuu elokuun vielä. Oli vähän epävarma, mutta nyt asia on varmistunut. Erittäin hienot fiilikset, tosi kiva olla täällä ja hieno juttu. Miten Kouvola on Espoon kundille toiminut? Tosi hyvin on toiminut, että paikat on tullut tutuksi tässä kesäaikana. Ja, nyt tuossa asustelen noiden kahden turkulaisen Santu ja Krisunkaan, niin hyvin on toiminut mulle ainakin. Sä oot ollut harjoituspeleissä tulosten valossa aika liekeissä, mutta entä mitä sulta nähdään sitten, kun mestiskausi alkaa? No joo, nyt on mennyt ihan kohtalaisen hyvin, että totta kai joka päivä yritetään parantaa ja tehdä paljon hommia vaan, että pysyy remmissä mukana, mutta tuleva mestiskauden toivottavasti pääsee vaan paljon pelaajista kautta, niin tekee töitä ja onnistumisiakin tulee sitten, että ne on se ekstra aina, kun tekee vaan paljon duunia. Huomenna turnausfinaalissa vastassa HCK, miten kerravalaiset kaadeta? Eiköhän ne kaadeta sillä ihan meidän omalla pelisysteemillä, niin pelataan paljon kiekolla ja vaadikasta lätkää. Yritetään ottaa turnausvoitto. Hieno pelata kumminkin kotiyleisölle. Kyllä mä luulen, että se on se meidän oma. Pidetään kiekkoa vaan ja liikutaan ja puolustaa kovaa ja tiiviisti. Niin siltä se tulee.